Hei ja tervetuloa Keuruun kansalaisopiston kevätnäyttelyyn 2026. Mä oon opiston suunnittelijaopettaja Inkeri Mikkilä ja opetan itsekin noita joitain kädentaitokursseja. Ja nyt esittelen meidän näyttelyä. Tehdään kohta siellä myös semmoinen pieni kierros. Mutta tänä keväänä ollaankin ihan uudessa paikassa, eli tässä Keuruun keskustassa, ihan keskellä keskustaa E-Centeriksi kutsutun rakennuksen luona. Ja viime keväänä pidettiin viimeinen näyttely tuolla Kamanassa, jossa Keuruun museo sijaitsi silloin. Ja nyt museo on muuttanut tosiaan tähän E-Centeriin ja tuohon alimpaan kerrokseen remontoidaan uutta museosalia. Ja remontti on vielä kesken, niin sen takia meidän näyttely on tänä vuonna rakennettu tuonne 3. kerroksen toimistohuoneisiin. Lähdetään katsomaan tuonne sisälle, että mitä me ollaan sinne rakennettu. Nyt ollaan täällä 3. kerroksessa, johon meidän näyttely on tehty tällä kertaa. Ja kyseessä on tosiaan tämmöinen toimistotila käytävineen ja pienine huoneineen, niin sen takia ollaan nyt sitten rakennettu tänne tällaisia erilaisia eri teemaisia huoneita. Tässä aulassa on esillä makrame-kurssin töitä ja sitten eri kuvataideryhmien taidetta. Ja nämä taidetyöt on laitettu muutenkin esille niin, että niitä löytyy eri puolilta näyttelyä aina erilaisista kokonaisuuksista, mihin ne on sopinut. Tämä ensimmäinen huone on lasten ja nuorten valtakuntaa. Kansalaisopiston kuvataidekouluryhmissä on tänä vuonna opiskellut 8-15-vuotiaita lapsia ja nuoria ja heidän taidon näytteensä esillä tässä huoneessa. Sitten lähdetään eteneen tästä käytävää kohti noita muita näyttelyhuoneita. Tässä käytävän varrella on kuvataidekurssien töitä esillä ja myös kaikki näyttelyn villasukat löytyy tästä pitkän käytävän varrelta. Nyt ollaan taidehuoneessa. Täällä löytyy kuvataidekurssien maalauksia ja piirustuksia ja sitten on keramiikkaa, tosi upeita taideesineitä. Ja sitten on vähän tällaista taiteellisempaa puutyötä yhdistetty tähän huoneeseen. Tämä on lasi- ja posliinitöiden huone. Kauniita, tosi värikkäitä töitä tänä vuonna esillä ja lasitöitä saatiin kivasti tuohon isoihin valoisiin ikkunoihin esille, jonka toiselta puolelta voi sitten katsella Keuruun keskustan menoa. Täällä käytävän perällä on jaettu sitten 3 huonetta paikkakuntien mukaan ja nyt ollaan Petäjävesihuoneessa. Eli tässä on tosi monipuolinen leikkaus Petäjäveden kädentaito- ja kuvataidekursseilta. Löytyy piirustuskurssin harjoituksia, on keramiikkaa ja erilaisia tekstiilitöitä. Ja puutöistä löytyy täältä muun muassa tällainen keinuhevonen, joka on siitä nyt jännä, että täällä on tänä vuonna muutama sellainen työ, jotka ei ole vielä ihan valmiita. Eli esimerkiksi tämä heppa on tässä kanssa sille, että siinä on vielä jotakin jäljellä ja tuolta seinältä löytyy sitten tekijän visio, että mitä siitä on tulossa, mutta se on kuitenkin jo täällä esillä. Osittain valmista töistä täällä myös tämmöinen esimerkki, missä on kankaita, jossa on ekoprintillä ja syanotypialla tehty kuvio oikeilla kasveilla ja näistä on myöhemmin kuulemma tulossa jonkinlainen laukku, mutta ne ovat nyt täällä esillä sitten tässä vaiheessa kankaina. Ja sitten täältä huoneesta vielä mainitsen erikoisuutena, kun tänä vuonna Petäjävedellä on tehty soittimia, siellä on ihan alusta asti tehty kitara ja sitten on tällainen harvinaisuus, että Kirpputorilta löytyneestä viulusta on valmistettu tällainen 3-kielinen soitin. Tämä on Keuruun huone. Täällä on Keuruun keskustan ryhmistä ja sitten myös tuolta kylillä toimivista käsityöpajoista. Ja samalla tavalla tosi monipuolinen leikkaus monilta eri kursseilta. Täällä myös löytyy tämmöinen osittain valmis työ, eli täällä on tällainen yli 100 vuotta vanha keinutuoli, jota ollaan kunnostamassa. Siihen on tehty
vähän entistä isompi istuinosa ja tämän kunnostus jatkuu sitten kuulemma ensi syksynä kurssilla. Ehkä ensi kevään näyttelyssä nähdään sitten ihan valmis tuotos. Aika paljon kursseilla näkyy kierrätys ja tämmöinen ekologinen teema sikäli, että tosi paljon kunnostetaan vanhaa, on verhoiltu vanhaa huonekalua, räsymatoissa on usein leikattu vanhat tekstiilit kuteiksi ja monenlaista vanhaa on kunnostettu, niin kuin tässä vaikka tällainen vanha vesikelkka. Ja samoin käytetään kaikenlaista niin sanottua jämämateriaalia. On kudottu jämälangat huiviksi ja täällä näkyy aika paljonkin töitä, missä on käytetty kaikenlaisia langanloppuja. Ja sitten vielä sellainen, mikä ei näy täällä näyttelyssä, mutta selvästi näkyy tuolla meidän kursseilla, että nykyään myös korjataan tosi paljon ihan vaatteita ja monenlaisia käyttöesineitäkin. Sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisimpänä, Multian huone. Multialla on kursseja vähän vähemmän, mutta on kyllä monipuolisesti erilaisia käsitöitä sitten niiltä kursseilta kertynyt tähän huoneeseen. Ja tänä vuonna semmoisena vähän erikoisempana työnä valmistui tämä Fereesi, karjalaisen naisen perinteinen asu. Ja tässä oli sellainen tarina, että tämän tekijä on 90-luvulla aloittanut tätä kansalaisopiston ryhmässä, mutta työ jäi silloin kesken ja nyt sitten tänä vuonna hän tuli saattamaan tämän työn loppuun ja eikä ainoastaan tämä yhden Fereesin, vaan teki myös siskonsa aloittaman puvun loppuun kurssilla. Kansalaisopiston kursseilla voi tosiaan tehdä ton tyylisiäkin projekteja, että tulla tekemään loppuun jonkun kauan sitten kesken jääneen asian. Tai sitten tässä on esimerkiksi tällainen esimerkki, että jo olemasta tällaisesta hamanpyyhkeestä on ommeltu tämmöinen rantakaftaani, että tällaistakin voidaan tehdä. Siinä oli tämmöinen pieni katsaus meidän näyttelyyn. Ne, joilla on mahdollisuus, niin tulkaa ihmeessä paikan päälle tutustumaan näyttelyyn. Tänne on helppo tulla nyt, kun ollaan täällä keskellä keskustaa ja hissillä pääsee 3. kerrokseen. Ja ensi vuonna ollaan sitten tuolla alakerrassa uudistuneessa museosalissa. Tervetuloa!